Ist hier Verkehr? Es ist ja die Einbahn. Und gegen die Einbahn fahren wir nicht. Aha. Ja, aber die Nummer ist ich. Ja. Ich rufe sofort die Polizei an. Ja, ich habe sowieso keine Nummer oben oder Ja, irgendwas. du wirst Geld mitnehmen. Schau ich mal an. Fuck it, I ain't in it to lose, I wanna be. Terve. Terve. Sä vuokrannut tän paikan ajoa varten? No, mutta tää on yleinen parkkis. Ei ole. No onhan. Tää on yksityinen parkkis. Eikö sä näe mitä tuolla lukee? No Niin. siis, no oothan säkin Siellä on täällä. yksityisalueen lisäkilpi. No mutta tämähän kaikki harjoitteleekin. Kaikki niinku... Sehän ne on vuokrannut tän silloin. No eihän oo. Onhan. Siis silloin kun mä olin autokoulussa täällä, niin, niinku autokoulu on koko tän paikan vuokrannut. Autokoulu on vuokrannut tän paikan ja ne maksaa siitä. Ja kans Niin. niinku tohon nuoristalo, eiks ne ookin? Niin on. Siis ne kaikki ihmiset on niinku vuokrannut tän paikan kun ne tulee tonne. Niinkö? Ei kun nehän tulee tonne nuorisotaloon, eihän ne tähän tule pärräämään. No mut Lisäksi täällä on moottoripyörillä ajo kielletty. ei siellä semmoista kylttiä kyllä oo. Niin, Niin, siellä on. eikä oo. Tuolla on ohjeet tuolla lapussa. Missä lapussa? Tuolla on semmonen lappu, missä on ohjeet, miten täällä käyttäydytään. Niinku missä? Portilla on 20 kilometrin nopeusrajoitusmerkki. Niin? Noudatit sä sitä? No en mut... Noudatit sä sitä? En, mut No siis... niin, no mikset? No, Miksi? koska mä ajattelin, että mä tuun Sä harjoittelemaan tänne. ajattelet, älä sä ajattele. Noudata liikennemerkkejä. No mut siis... Niitä hei, joutuu kuuntele. noudattamaan muuallakin. Kuuntele. Siis, jos mä tuun harjoittelemaan tänne Et sä tule käsittelyä... harjoittelemaan mitään käsittelyä, kun sulla ei ole opettajaa mukana. No missä helvetissä mä sit harjoittelen? Niin, Niin, hanki opettaja ja tule sitten sä harjoittelemaan. eli kun poliisi on myöntänyt mulle harjoitteluluvan, Niin sä harjoittelet. niin mä en harjoittele yleisellä missään. Maantiellä. Maantiellä vaan. Niin, siellä sä Eli harjoittelet. siellä mä kaikki jarruttelen ja kaikkea ihan vaan silleen niinku muista välittämättä. Niin. No mun mielestä se on liikenteen vaarantamista. No se jos on liikenteen vaarantamista, älä vaaranna liikennettä. No mut niinku, jos mä esim haluun testata, että kuinka nopeasti mä haluun niinku osaan jarruttaa. Niin Älä tuu tähän yksityiselle paikalle. Mene semmoselle paikalle, missä tämmönen on sallittu. niinku missä semmonen on. Tää on mun mielestä niinku... Ota selvää siitä. Niin mut tää mun mielestä on semmonen paikka. Tää on sun mielipide, mutta jos sä kattelet mitä tuolla portilla lukee, siellä lukee yksityisalue. Eli tänne ei saa tulla 20 ketään, eli tänne ei saa tulla 20 kilometrin nopeusrajoitus, yksityisalue. Niin mut siis se meinaa Tää siis on sitä... pysäköintialue. Sä pysäköit tähän, niin kuin sä nyt oot tehnyt. No niin. Sä pysäköit Kato. tähän. Ja se pyörä seisoo siinä. No mut... Sitähän se meinaa, että mä en kanssa saa ajaa tänne, niinku Sä pysäköimään. saat ajaa tohon pysäkkipaikalle, mutta sä noudatat sitä liikennemerkkiä. Joo, ihan mitä No. vaan. No niin. Ei tää mikään rälläämispaikka ole. No aika usein se on ollut. Aika usein se on ollut, joo, niin on, mutta tää ei ole semmoinen. Ei he. Mitä vittua?